Awesome Instrutista. Tässä videossa jatkuu tää kakkososa sitä pelottavasta vanblogista. Ja lisäsin tänne ainakin yhden monin, jossa pitäisi tulla enemmän kavereita. Katsotaan tuleeko niitä edes ollenkaan. Joo. Joo. Saadaan puuta. Säikähin sua lehmä. Täällä on 2 lehmää. Hetkonen vehnää. Vai mitä tää on? Vehnää. No. Hakataan puuta. Puupelin puuta. Hupaa! Nuo tonne. Uusi ärkky. Voi mennä tuonne. Nää voi mennä tänne. Nyt yskittää jostain syystä. Taas siidit vielä. Hypätään tänne. Ai niin. Noin sen, että tätä tarvitaan siihen, ettei voi tehdä täällä näitä. Vitsi, mä säikähin tota kaveria. Miksi se liikkuu? No kyllä se liikkuu. Niitä tuntuu olla rikki. Aina arvosana. Niitä tuntuu olla rikki. Mä yllä suhun. Nyt yllän. Et mene sinne eläinautokseen. Tää nyt parempi. Wupaa! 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 Viime kerralla sä sammutit. Siis kaadotko serverin? Tää on kosto. Tää on kosto, häh? Ei mitään. Eikö täällä äsken ollut tähtiä? Näin. Tästä menee joku YKK. Katsomaan. YKK Nevi. YKK Nevi. Siinä oli. Montako siinä oli? 1 palikka ja 2. Nyt on uusia. Joku murisee täällä ja viheltelee pillin kanssa. Hupa. Nyt on puufarmi. Joo. Sitten vaan kataan puuta. Niin. Tähän vaiheeseen kai.
tiedä pääseekö vaan laittamaan sitä tonne. Ota kaikki nää itemit tänne ja hypätä. Come on! En pääsi veteen. No kyllä se on ihan sama. Hyvästi! It's a game of cat and mouse. Jääkö se ruumis sinne voidiin? Niin repair-kitti. Bear-kitti. Kaikki nää saa jäädä tänne. Tallista varat tohon tuohon. Saa halattu kaikki nää. Tonne nuo. Hoppa! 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 Hoppa woppa. Onko hoppa woppa käytössä? En tiedä. Tänne kerro. Tuo menee tuo. Noin. Nyt tää puufarmi näyttää kyllä ihan hirveältä, mutta... No. Pitäisikö mun tehdä semmonen iso platformi tuolla? Selvä. Ottaa pillerit väliin. Ottakaapa hetki. Olla tuossa lisää modeja. Siellä on Herobrine vielä taustalla. No niin, nyt ne on ladattu. Mennään takaisin. Hetkinen. Joo. Joo, mä lisäsin tähän joku 3, hetkinen. 3, 4, paljonko niitä oli eka? Mä lisäsin joku 4 tai 5 ainakin kappaletta lisää niitä. Joo. Ihan vaan sen takia, että täällä ei tapahdu mitään. Se yksi kaveri koputtaa vaan koputtelee ja on se pienen aseen kanssa vaan ikkunalla. Sitten ei täällä oo ikkunaa. That's the point! Lampu. Yritellään tääkin tonne aikaan. Eikä jossain kohtaa alkaa tulla vähän ahasta näillä. Täällä on hirveäksi porukkaa. Näillä on ahastakin tulla. On tässä kohtaa tärkeämpää. Lainataan. Toinen lehmä. Niin. Se oli lintu. Selvä. Teköhän mä saan noin tälle. Hiiviskellään, hiiviskellään. Hiiviskellään, hiiviskellään. Hiiviskellään, hiiviskellään. Anna. Mitä toiselle puolelle? Periaatteessa tästä vois saada, mutta ei saa. Joten tuonne nuo. Tuonne. Nämä tuonne. Puu on kasvanut. Näyttää kyllä vähän tyhmälle toi puu, kun se läpi näkee näin helposti.
Näyttää, että se ei ole mitään ihmeellistä. Se on vaan puu. No, se on vaan puu. Ei siinä oo mitään ihmeellistä. Eiks ton pitäis kasvaa? Miksi toi ei oo kasvanut toi? Toi kasvo. Laitoin se vasta ton jälkeen. Mikä sammakko täällä on? Täällä on semmonen lentävä sammakko. Yrittää häiritä minua. Mutta se ei tiedä, että minä en ole sammakko. Joten kaivetaan palikkaa. Kaksi kanaa. Kaksi kanaa. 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 Kuoli. Kana hyppää perälle. Ja tuolkaisin maahan. Sun on taktiikka. Poistetaan tuo. Se auttaa sillä, että kaikki sora lähtee, koska mä en tee soralla mitään. Ja kaikki sora tippuu ja mun ei tarvitse rikkoa sitä. Se auttaa vähän. Tulee ainakin 3/3 ja siihen se auttaa. Kuka täällä rääkyy? Ehkä ne on ollutkin nuo eläimet tuolla. Ehkä täällä ei olekaan ketään. Paitsi se yksi kaveri. Okei, enhän mä tiedä haluatko se mitään pahaa. Se olisi mitä tää tästä saa matalaksi. Koska... And you're gonna run and scream. They always scream. Okei, nyt ollaan hiljasta. Se on varmaan hyvä asia. Otetaan pillerit taas. Koska mä en muista milloin mä otin. Mä tein niitä modeja niin kauan, että kerkäsin unohtaa mitä täällä on tapahtunut. Niin mä tarviin nää. Mä tarviin tän. Hup. Joo. Tästä semmonen kiva. Ja voidissa. Koska ne kaikki on siellä. Onkohan täällä niin kuin... Tuli täällä ainakin hirveäksi uusia tavaroita. Täällä on Halloween-koristeita. Tänään. Lihaa. Selvä. Kyläläinen spawnas ja kuoli kotiovelle. Miten tähän pitäisi vastata, että kyläläinen spawnaa ja kuolee sun kotiovelle? Hän kyllä soihdu ja pistä sen tänne. Vaikka tuohon noin. Voi tähän jäädä ja katsella näitä. Sand Blaster, Pumpkin Launcher, uijuma.
hyökkäysvahinkon olla. Nailgun. Unholy. Forest Book, Demon Book. Selvä väävää. Korkkeja. No maskejakin. Niin se on niitä monstereilta. Täällä on luurankoja. Vähän mäkiäänteitä. Täällä on golden candy back, okei. Error block. Täällä on tosta noita juttuja ihan hirveä kasa. Onhan täällä aikaisemmat vanhat. Puutanka. Mua istuu ja katon tässä kun puu kasvaa. Oikeesti. Pappa. Minä kurkitset mitään ihmeellistä. Ainakin täällä on lehtiä. Jei. Sarkekore. Täällä on joku sarketstä. Deadly Forest. Okei. Ektoplasma. Kaikki on se tuolla. Se lähti. Kato ylös, se kaveri spawnasta ja lähti. Hello. En kyllä uskalla tulla siihen, jos tulee takaisin. Se on nimittäin mahdollista. Se menee tänne craftäys juttuun, kun on vesivalli alla. En tästä näitä. Onks tässä mitään mitä niinku? Mä kuulin hirveästi. Tää on niinku pelottaa. And you're gonna run and scream. They always scream. Tässä on reppuja. Jippikaijei! Woohoo! Wahoo! Anne. Eli jos mä teen niinku aitaa, 2 kipaletta. Saa niinku tehty tämmösen kaarivan katoksen tähän. Ja nyt jos tää tippuu, niin se on siinä. Kurkut talteen kaikki. Nämä on tärkeimpiä. Okei. Tää on uusi työpöytä. Tai siis vanha työpöytä edelleen kyllä. Tää pistetään. Toi menee tohon.
Tuo pois. Hyvä ukko se isä. Hiljaa. Suot sillaan täällä. Kurpit turvaan. Näin. Tähän näin. Mulla on sitä varten, että jos mä teen näin, niin pääsen. Joo, no kurpit saa saarrutta. Tää on niinku nukkumiskatos. It's a game of cat and mouse. Saat se kissa nyt sitten. Vuorovaihto, saat se kissa. Häh? Mitä tuntuu? Häh? Häh? Miltä tuntuu olla kissa? Eikö se jos hiiri? Vai mikä se oli? Cat and mouse. Tulee semmonen hiirimatto. Hiirimatto ilma. Mäkin haluaisin semmoisen hiirimatto, joka toimii niinku hiiri. Goat! Ja tässä on mun ensisijainen turvasatamani, eli joo, tää on mun turvapaikka. Okei. Nyt tulee tämmönen alue, jossa tulee olemaan niinku rakennus, kaikki jutut ja en kuule mitään, kuuluu vaan jatkuvasti. Tämmönen Simba-aurinkon nousu. Tää. Noin, työpöytä. Täällä voi olla trapdooreja. Nämä trapdoorit voi hyvin käyttää siihen, että näin. Kurpit state voidin. Nyt on päivä. Hakkaa puuta. Se tiputaan voidin.
Aika mielenkiintoinen vesikokemus. Tästä on kokonaan tullut. Kuka vielä? En ollut minä tällä kertaa. Papieros. Onko se kesäpapu? Ei, se oli papi. Hyi. Mä haistan ne tänne asti. Mitäköhän se pelaa sen? En tiedä. Chicken! Is that a chicken? Come here, chicken! Nyt leikitään, että te Eetta asutte täällä. Koska se on nyt teidän kämppä. Chicken! Chicken nyt asuu siellä. Se on kyllä aika pienestä tää isolta. Noniin. Hei, toinen kurpitsa. Saadaan toinen kurpitsa säästö tänne turvapaikkaan. Katso, käytän tämän verran puuta siihen operaatioon. Taas se pieras, hyi! Hyyä. Mitäköhän se on syönyt? Haisee tänne asti. En tiedä, on takobelliä tai jotain. Hei! Aita! Aita! Mikä se kadonnut? Eikä se ole tuolla! Nyt tapahtuu jotain. Jep. Okei, mä en tiedä mitä äsken tapahtui. Nyt, missä se aidan pala on? En mä rikkonut sitä. No bää sinullekin. Mennäkö vaikka päätökselle. Että muuta tiedä. Tikkaan se hyppää täältä. Ja... Toivoksella on todella syvällä yhdessä.
I am stuck in here now, I'm gonna never leave. Väärä suunta. Hei kananmuna! Mitä? Ei mulla ovia. Kuka koputti? Oho. Onko joku siellä? Onko joku siellä? Ei kukaan tuollakaan oo. Missä sä oot? Ootko sä jossain tuolla? Ei kun niin, tänne piti mennä. Näin. Noin. Saadaan aitauksen isonnus valmiiksi. Niin kun se olisi ongelma. Koska se himputti on. Hippikajei. Noniin. Saadaan valmiiksi ja 3 palautta mä tällä teen. Silloin näin väliin vai tämmösen. Näin. Jos joku jahtaa, niin mä vaan oh no, joku jahtaa. Ui, boing, boing. Ui, mä vehnä. Mä en tiedä mitä mä teen. Mä en tiedä sitä, pitäisikö mun pelätä vai eikö. Taas joku pieras, hyi. Easy. Juman kasvu. Noi on ehkä vähän liian kaukana. Mitäs tähän niinku tehdään pieni laajennus. Se ei enää syvälleen sen jälkeen. Tähän tehdään pieni farmilaajennus. Pieni farmilaajennus. Pup, pup. Eikö niin, eihän ne tänne asti kuitenkaan yltääkö? Tässä on vaan tällainen murhausluku. Huipi! Tuo tonne. Tää lisää aitoa. Näin. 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 Ja nyt saadaan tämmönen. Now, you try to hide, but I am gonna get ya. Yes, Yeah, right. I'm gonna get you good. Ja tulee pieni raja. Kun tähän pitäisi tehdä jotain. Vaan sitä varten, ettei tulisi äkkiä monstereiden kanssa. Tässä on. Mä menen siis tuolla. Vää teilläkin. Kumpa toi huuliharppukaveri. Tää on tekee seinä.
sinne ja sitten voi tästä ja tästä kohtaa päästä sisälle. Ei itse asiassa paha idea. En mä tiedä onko se hyväkään. En oo maistanut. No tänne. Sit se on niinku. Kun niin tää tässä lähtee eri paikkaan. Tähän. Sitten tästä pääsis tänne. Ihan kiva. Aloin nyt sitä tulla. Ovi nuo. Näin. Mä saan ainakin nää tästä. Yksi jäi. Mä tällä teen. Veitän tuon. Noniin. Se on se pieni for. Kuka siellä muni? Kuka muni munan? Kuka muni munimaton munan? Kuka muni munimattoman munan? Ja missä se on, koska mä haluan varastaa sen. Kiitos. Ei tullu mitään. Se kuulostaa vassomaiselta helikopterilta, joka lentää. Se on joko tää modi tai oikea elämä, en oo varma. Se on tää modi. Se loppu. Puita on vähän kasvanut vielä. 2 kasvanut lisää. Minä menen tänne. Ovet kiinni. Tähän näin. Kurpit soi viereen. Sitten vielä tämmönen peitto päälle ja nukkumaan. Se oli tölkki, eikä mikään ihme. Tommonen marsu. It's a game of cat and mouse. Taasko sinä? Sitä minäkin, tää on yhtä tylsä. Mitä tylsä? Joku varpas nauramaan. Onks täällä Nauru-Pekka? Nauru-Pekka, ootko se sinä? Se olet sinä tai se hullu kaveri? En oo varma. Kumpi se on? Onko se Nauru-Pekka vai se hullu kaveri? Kumpikohan se on? Mitä veikkaat? Se jotenkin tää hyppy tuntuu pitemmällä, kun menee kyykkyyn. Just tähän kohtaan. Lämmittelemään. Roski, et polta sitä paikkaa siellä. Tuohon. Vai niinku mihin? No itse asiassa varmaan. Pitää katsoa yksi juttu itse asiassa.
tää on tää. Ensin kun mä tuun takaisin. Korvat. No. Muistakaa tykätä videosta, tilata kanava ja jos tää video saa 3 tykkäystä, tulee 3. osa. Se jatkuu niin kauan samalla numerolla, kun se osa tulee. Niin kauan kunnes ei tuu enää sitä. Joo. Eli tää sarja pituus riippuu teistä. Joo. Mutta bye!